Kuvittele ystävä, joka osaa aina odottaa sinua. Ystävä, joka näyttää sinulle tietä ja turvaa askeleesi. Pitää sinusta huolta. Vaikka et ajattelisi ystävääsi, se ajattelee sinua ja antaa juuri sen, mitä tarvitset. Tämä ystävä on älykäs valomme. Se lisää turvallisuutta. Tekee ympäristöstä viihtyisämmän, ohjaa ja opastaa, innostaa ja inspiroi, säästäen sekä energiaa että luontoa. Olemme tuoneet älyä valoon jo 20 vuoden ajan. Osaamisemme näkyy myös pimeydessä. Elämä perustuu yön ja päivän vaihteluun, valon ja pimeän vuorotteluun. Molempia tarvitaan. Hallitessamme valoa, hallitsemme myös pimeyttä. Ja mahdollistamme planeettamme herkimmillekin asukkaille kestävämmän tulevaisuuden. Jatkuvaa valoa ei kestä meistä kukaan. Meille on tärkeää, että keinovalon määrä optimoidaan ympäröivä elämä huomioiden. Me rakennamme ja ylläpidämme kriittistä infrastruktuuria kestävästi, ympäristöä kunnioittaen ja teemme sen kotimaisin voimin. Kehitämme entistä älykkäämpiä ratkaisuja, sovelluksia ja ohjelmistoja, jotka tulevat hyödyttämään yhteiskuntaa vielä valoa laajemmin. Järjestelmämme on modulaarinen ja se muokkautuu aina käyttäjänsä tarpeisiin. Asiakkaitamme ovat useat suomalaiset kunnat ja kaupungit. Yli 2/3 suomalaisista asuu alueilla, jossa ohjaamme valaistusta. 20 vuodessa olemme vieneet valon tulevaisuuteen. Se on kuitenkin matka, joka ei lopu koskaan. Tulemme ohjaamaan ja optimoimaan valoa vielä entistäkin enemmän, jotta se auttaa ihmisiä heidän jokapäiväisissä valinnoissaan. Samalla seuraamme, mitä valomme tekee ja mitä sen ympärillä tapahtuu. Astu valoon tai valosta pois. Me olemme valmiina.